Räntsilässä taas. Eli turvakaari. Projekti jatkuu. Pidäks tota ylhäältä niinku? Mä sanoisin, että se on siinä. Ei muuta kuin hitsote. Seuraava ostus. Olkoot sitten penkki. Ainakin yksi. Ainakin yksi. Rupee ole semmonen apina hätki, että saa vähän oikeesti jo niin miettiä, että miten päin tämä aina on.
morjens. Ei täällä pysty olemaan. Otko päästä pois? Ne vahista. Tää on paikka. Tuli teidän mieleen tästä biisistä se yksi. Tommillakin tulee varmaan. No mullekin tulee, jos mä oon sen saman nähnyt. Kaikille on trauma. Nee. Kiitos Tommi vaan. Se on ihan hyvä. Mä oon aivan paskaa. Oiko oli helppoa? Se tehty tulee tunti. Sinne ilmesty ristikko tähän pääkaaren väliin ja sitten tuonne takatukien väliin tuommoinen diagonaaliputki viikonloppuna. Tänään on tosiaan tiistai. Ovikin heitettiin tuonne paikoilleen, että päästään tekemään sitä oviputkea. Eli tänään olisi sitten ideana rakentaa tuonne Repsikan puolelle oviputket ja mahdollisesti sitten viikonloppuna, sikäli mikäli tämä rautatavara vaan riittää, niin tänne kuskin puolelle kanssa. Ja sitten tuonne takatukien väliin se vyöputki, mihinkä tulee turvavyöt sitten kiinni. Ja joo, minkäslaista aika namiskuukkelisaumaa. Joo. Juhuu! Joo. Oo. Kyllä vaan pyssyy paikalla. Joo. Ei muuta kuin metelöimää! Mutikassa paras tulee.
Vaasalla Räntsilässä. Tuota, sain tosta lahjoituksena eräältä mukavalta automyyjältä tämmösiä perintötyökaluja. Kaiken näköisiä kikkareita. Eli kierretappisarjaa ja siellä on vähän pellikattoruuvia ja sitten on kuparirikkaa ja pajavasaraa ja kaiken näköistä pientä tilpehööriä. Tämmösiä lestejä, mihinkä, mitä vasten voi sitten naputella peltejäkin vinkkeliin. Sitten tämmöiset pihirit. Nyt on kyllä semmonen työkalu, että nyt en kyllä itse tiedä, että mitä näillä tehdään. Kertokaa ihmeessä kommenttikenttään, jos olette joskus tämmösiä käyttänyt tai tiedätte, mitä näillä niin kuin oikeasti tehdään. Joo. Sitten tuolla olisi tuolla meidän pukuhuoneessa sierää uusi tuulilasi. Uusi käytetty. Mukavalta herralta Jyväskylästä. Sama mies, kuka myi mulle nuo takatukivarrekki. Hyvää hintaa sain, 50 käytetty ehjä tuulilasi. Ei ollenkaan huono. Jees. Sitten tuossa meinas olla tuossa näitten lisätukien hitsaamisessa meinas olla vähän roblemossia, että mahtuu tänne tuo mikkipistooli. Niin sehän mahtui sitten, kun vähän ajatteli asiaa, eli teki tällä lailla tälle oven tiivistelle, niin sitten mahtui molemmilta puolilta hitsaamaan. Jees, jees. Ei kai siinä muuta kuin painakaa sen peukkua, jos tykkäsitte videosta. Se on ensi kertaa. Moro!